Ja pyytän sinua taas tuonne sohvatuolta nojatuolelle istumaan ja sitten kutsuisin sinne myöskin kaksi talousjohtajaa, toinen Turusta ja toinen Kuopiosta. Ari Mäkinen, talousjohtaja Turusta, on tämä hieman nuorempi ja hieman vähemmin tukkaa omaava henkilö. Ja sitten on Heikki Nuutinen on Kuopiosta. Ja mennään heti asiaan, eli lyhyt kommenttikierros talousjohtajilta. Kumpi aloittaa? Turkusta ensiksi. Turku voi aloittaa. Tässä vähän saman tyyliin kuin tuossa äskeisessä paneelissa Teppo kuvasi hyvin tätä IT:n roolitusta. Taloushallinnossa on vähän sama juttu, että on se strateginen taloushallinto, joka on sen ylimmän johdon, toimitusjohtajan, kunnanjohtajan tärkeä kumppani, joka tuottaa informaatiota päätöksenteon tueksi. Ja sitten toisaalta on tämä kirjanpito, palkanlaskenta, joka on vähän samalla tavalla hyllytavara, niin kuin Teppo kuvasi tuossa äsken tästä IT-puolesta. Ja jos ajatellaan tätä Sitran kokonaisuutta, tätä hanketta, niin tässä niin kuin tässä skoopissa on nämä molemmat tietyssä mielessä, että tällaiset nopeat voitot, mutta ei ehkä niin isot voitot, on saavutettavissa täällä tukipalvelupuolella, täällä hyllytavarapuolella. Kun saadaan näitä keskitettyä, näitä toimintoja, siitä saadaan mittakaavaetuja aikaiseksi. Suuret kaupungit on aika pitkälti viime vuosina tehneet näitä omia palvelukeskuksiaan, ja siellä on aika paljon jo saatu näitä mittakaavaetuja aikaiseksi, mutta edelleen varmaan sielläkin puolella niitä on vieläkin saatavissa. Ja sitten toinen juttu on tietysti sitten tämä raportoinnin paraneminen, ylipäätään kuntien informaation saaminen paremmin vertailukelpoiseksi, niin se on tämmöinen ehkä pidemmän aikavälin juttu, mutta siinä on saavutettavissa paljon suuremmat kustannushyödyt kuin sitten tässä ihan näiden tukipalveluiden tehostamisessa ja niiden eteenpäin viemisessä. Et meillä on niin kuin tällä hetkellä sellainen tilanne, että meillä on ollut oma tällainen taloushallinnon henkilöstöhallinnon palvelukeskus olemassa nyt vuoden 2007 alusta lähtien. Sinne silloin siirtyi kaupungin sisältä semmoinen 129 henkilöä. Tällä hetkellä siellä on 115 henkilöä tekemässä töitä. Me ollaan pystytty sitä sen verran tehostamaan sitä toimintaa. Ja nyt meillä on menossa iso tietojärjestelmän vaihtohanke, jossa vaihdetaan meidän taloushallinnon henkilöstöhallinnon järjestelmiä. Tuodaan tällainen toiminnanohjausjärjestelmä tähän sisälle. Ja sitä kautta pystytään tehostamaan tätä toimintaa myöskin sitten tässä tukipalvelumielessä laajemmin, mutta saadaan myöskin sitten tätä raportointia, kustannuslaskentaa, parempaa informaatiota aikaiseksi. Ja nyt me nähdään se, että tässä Sitra-hankkeessa niin meidän tämä organisaation vaihe ja tilanne, missä me eletään, ne sopii erittäin hyvin yhteen tämän Sitra-hankkeen kanssa. Ja meidän ei tarvitse tehdä näitä juttuja turkuspesifisti, me voidaan tehdä nämä avoimesti sillä tavalla, että näistä hyötyy niin kuin koko valtakunnalle ja ainakin meidän seudulle. Mm-hmm, hienoa. Ja sitten kuopiolainen näkökulma. Heikki. Kiitos puheenjohtaja. Ehkä aluksi vähän taustaa, mitä Kuopiossa ja Kuopion seudulla on tehty. Talous- ja palkkahallinnon osalta meillä on toiminnassa yhtiömuotoinen palvelukeskus, joka on lähtenyt liikkeelle 2006. Ja toinen tämmöinen palveluyhtiö, joka IT-asioiden kimppuun on käymässä, niin on perustettu tällä viikolla. Eli IT-yhtiö starttaa tuossa vuodenvaihteessa yhteisen johdon alueella. Siinä on meillä kumppanina Pohjois-Savon sairaanhoitopiiri ja puoliksi tällä hetkellä omistetaan tuo yhtiö. Ja valmius ottaa myöskin muita osapuolia siihen on sitten ensi vuoden aikana ja sitä seuraavina vuosina. No kolmas tämmöinen palvelukeskustyyppinen hanke on myöskin menossa, eli hankintatoimen osalta ollaan muuttamassa 27 kuntayhteisön hankintatointa palveluyhtiömuotoon, ja se tapahtuu todennäköisesti ensi vuoden aikana. Eli tämmöisiä hankkeita on jo toteutunut ja toteutumassa, ja myöskin jatko on vielä tulossa tuolta kiinteistöpalvelujen ja ruokapalvelujen osalta. Tämä niin kuin taustaksi, että missä ympyröissä me toimitaan tällä hetkellä. Mutta sitten näitä kommentteja ja kysymyksiä tähän päivän varsinaiseen aiheeseen.
Eli ensimmäinen kysymys on, että ollaanko tässä asiassa nyt myöhässä? No vastaus on selvä, että ollaan pahasti myöhässä. Mutta ei se tarkoita sitä, että heitetään kirvestä kaivoon. Eli nämä ajatukset, mitä tänä päivänä on esitetty, ovat hyvin järkevän tuntuisia. Monet suuret kunnat ja pienetkin ovat tehneet investointeja, ainakin tuolla ITC-puolella merkittävästi. Ja kysymys kuuluu, ollaanko niistä osittain valmiita luopumaan, heittämään niitä romukoppaankin tarvittaessa. Missä se kynnys on näissä asioissa? Ja sitten tähän palveluketjuun, näiden olemassa olevien järjestelmien sovittaminen, niin saattaa olla aika työlästä jossain mielessä, ellei näitä integraatioita pystytä hoitamaan. No sitten nuo taloudelliset vaikutukset, mitkä tuossa raportissa on, niin on sillä aika huikeita lukuja, että en ihan kaikkia allekirjoittaisi niistä. Ja toisaalta siellä esitetään 2015 tavoitetilana, että 25% väestöstä olisi edustettuna näiden palveluyhtiöiden piirissä, niin minusta se on aika vaatimaton tavoite sinänsä, koska kyllä meidän pitäisi se 80% saada siihen palveluiden piiriin. Et se yhteinen määrä, joka tämän konseptin alla toimii, niin pitäisi olla se 80%. Sinne on aika pitkä aika vielä 2015. No sitten tuo liikkeelle pääsy, niin siinä on varsin monta hitausmomenttia, jotka saattaa viivästyttää tätä hommaa. Siellä on poliittinen päätöksenteko ja henkilöstö muun muassa saattaa asettaa jarruja tälle toiminnalle. Ja hyvänä pidän, tuossa esitettiin kaksi tämmöistä kehityspolkua, joiden kanssa mentäisiin eteenpäin. Saattaa sillä olla useampia kuin kaksi kehityspolkua, mutta ainakin ne kaksi on hyvää. Ja aina löytyy kunta, joka sanoo, että tämä nyt ei oikein meille sovi. Mutta toivottavasti niitä on sitten paljon vähemmän kuin nyt. Sitten tämä arviointi tästä Sitran avauksista, niin ne on erittäin hyviä. Ja nyt kysyykin, löytyykö niitä myyntimiehiä tai naisia, jotka vievät tämän ajatuksen sitten loppuun saakka. Ja löytyykö niitä muutosjohtajia, jotka toteuttaa tämän asian. Tässä puheenjohtaja lyhyesti. Se oli hyvä kysymyksiä. Ja nyt kysytään yleisön kysymyksiä. Onko siellä, jos mä saan tänne keskilattialle, niin siinä vaiheessa, kun siinä valmistaudutaan, niin Kimmo, tuliko tässä sulle jotain kommentoitavaa? No oikeasti nämä on sellainen monta kertaa keskusteltuja asioita, jotka tulee vastaan oikeastaan niin kuin kaikessa. Tarve tunnustetaan, mutta sitten niin kuin se, että miten me päästäisiin oikeasti työn touhuun ja rakentamaan, niin tämä on sitä asiaa. Lähetystyöntekijöitä kaivataan. Selvä. No niin, sitten kysymys sieltä. Erkki Nikkilä Pihtiputaalta. Oikeastaan tässä tuli kysymys, että mistä löytyy henkilöt, jotka tämän toteuttaa, niin vähän vielä siihen jatkoksi, että vaikka kaikki niin kuin vaikuttaa teoriassa hyvältä, varmaan että summiakin on saatavissa, jos kaikki toimii sitten optimaalisesti. Että tässä on tämmöinen optimaalinen ajattelu taustalla ja kaikki toimii nyt. Sitten, että yhtiö toimii tällä tavalla, niin miten se tämä kuntien tämmöinen omistajaohjaus on ajateltu sitten tähän yhtiön jatkossa, kun varmasti tämä, jos lähtövaihekin vielä onnistutaan rakentamaan ja Sitra on siinä tukena ja siellä on ammattimiehet pelissä, mutta sitten kun meillä on näitä kuntaliittoja ja sairaanhoitopiirejä ja tämmöisiä isoja yksiköitä, jotka sitten vie kuntia niin kuin pässiä narussa, että tulee se 10% lisää edellisvuodesta maksuja, niin tämä nyt vaikka kaikki tuntuu hyvältä ja kannataan ajatuksia, että ei muuta kuin eteenpäin, miten tätä puolta, onko tätä niin kuin hahmoteltu eteenpäin, että tuleeko sinne rönsyjä sitten sen verran, mitä on saatu säästöjä ja rakennetaan toimitiloja ynnä muita. Kuka ohjaa? No niin, tähän vastauksia. Ja sitten ennen kuin vastataan, niin mä katson nyt seuraava. Kuka haluaa kysyä seuraavaksi, niin viedään sitä mikrofonia nyt vastausten aikana. No, miettikää, vastataan nyt tähän. Kuka aloittaa? Niin. Mä näen niin, että yhtenä elementtinä tässä ohjauksessa pitää olla markkinaohjaus ehdottomasti. Eli ei saa luoda mitään monopoleja tälle toimialalle myöskään. Ja
siitä niin kuin mielestäni tulee osittain myöskin tämä 25% tavoite, jos on ymmärtänyt sen oikein, että et ei lähetäkään hakea sitä 100% tai 80%, vaan avataan näitä palveluita markkinoille ylipäätään, ja sitä kautta, kun päästään näissä ensin ehkä kuntien omistamisyhtiöissä eteenpäin, niin siitä voidaan sitten vähitellen avata laajemmin kilpailulle, jos nähdään omistajan taholta, että tämä on niin kuin järkevää toimintaa. Ja silloin siinä tulee mukaan myöskin se markkinaohjaus, koska se hallinnollinen kuntien omistajaohjaus, niin meillä on kaikilla siitä ei välttämättä niin hyviä kokemuksia tuolta sairaanhoitopiireistä. Heikki. Tietysti tämä markkinaohjaus on hyvä asia, mutta tuo, niin kuin sanoin, tuo vaatimaton tavoite 25%, niin ei sillä saavuteta sitä vaikuttavuutta, mitä tässä nyt ollaan hakemassa. Tämä niin kuin kollegalle kommenttina vaan. Kimmo. Joo, sitten tämä toinen osa tästä kysymyksestä, joka koski näitä asioita, että onko tällä merkitystä, jos tosiaan terveydenhoidon kulut nousee sen 8% vuosittain, mutta kai se on näin, että se norsukin pitää syödä niin kuin paloittain, että jostain on lähdettävä, että pannaan sitä tietotekniikka kuntoon ja pannaan ohjausjärjestelmät kuntoon, raportoinnit kuntoon. Mä luulen, että sitten ehkä se rupeaa vaikuttaa pikkuhiljaa sinne operatiivisiin ydintoimintoihinkin, että nekin pannaan kuntoon sitten jatkossa. Kuvittelisin näin tämän asian etenevän. Ja yleisö kommentteja, kysymyksiä? Nyt ei nouse käsiä. Siellä, oliko? Ei ollut. Selvä. No mennään tässä kierros vielä, meillä on aika ennen kuin siirrytään seuraavaan ohjelmakohtaan. Niin, olenko oikein ymmärtänyt, että tämä tietohallintopuoli on tavallaan niin kuin helpommin toteutettavissa kuin sitten nämä palvelut ja niihin liittyvät asiat? Tämä on jännä asia, että kyllä se varmaan se lähtee sieltä tietotekniikan niin kuin perusasioiden niin kuin perusremontista tämä kuntien uusi käyttöjärjestelmä, näin kuin me ollaan sitä kutsuttu. Mutta sitten taas toisaalta taloushenkilöstöhallinnon puolella kyllä tällä hetkellä on jo olemassa, niin kuin sanotaan, niin hyviä vaihtoehtoja, että kunnat pystyy jo hankkimaan sinne ohjelmistoja, jotka niin kuin täyttää tämmöisen konsernin niin kuin asettamat vaatimukset, että kyllä kai näitä rinnakkain voi tehdä. Ja se, että mikä näistä on tarpeellisin, niin se on varmasti se paljastuu nyt tässä meidän neuvottelusitoumuskuviossa, että miten kunnat, kaupungit, kuntayhtymät vastaa, että mikä on se tärkein ja kiireellisin asia. No mites Kuopiossa sanotaan? Kun me on harjoiteltu molemmilla suunnilla tätä yhteistyötä ja palvelukeskuksen rakentamista, niin kyllä mä ylivoimaisesti vaikeimpana pidän tietotekniikan asioita, koska siellä tämä järjestelmätaso on hyvin kirjava ja siellä on niitä järjestelmien lukumäärät on suuret. Että ylivoimaisesti vaikeampi on tämä tietotekniikan hallintaan saaminen. Meillä on nyt molemmista kokemusta. Tuo projektin kestokin jo oli ihan erilainen tässä taloushallinnon palvelukeskuksen aikaansaamisessa kuin tietotekniikan palvelukeskuksen aikaansaamista. Ja nyt jos vielä kommentoin tätä etenemistapaa, niin kyllä minä suositan, että molempia viedään rintarinnan, ja niin kuin Sitran ajatus myöskin on, että ehdottomasti molempia rintarinnan. Niin ilmeisesti tämä tekniikkapuoli on niin kuin teknisesti hankalaa vaativaa, mutta ajattelin tätä asennepuolta, että kummasti sitä helpompi viedä läpi. No sen verran vielä kommentoi, että asennepuoli on suurin piirtein sama, koska molemmissa toiminnoissa työskentelee paljon ihmisiä, että sieltäkin tulee sitä painetta ja pelätään sitä, että nyt pannaan kaikki kilometritehtaalle, kun perustetaan näitä palvelukeskuksia. Siitähän ei ole kysymys. Ja sitten turkulainen näkökulma tähän loppuun vielä. No mä näen nämä asiat vähän niin oikeastaan, että tämä ICT-puoli on ehkä enemmän vielä tällainen valtakunnallinen hanke. Siinä on tämä sähköisen asioinnin elementti, jota kunnissa pitäisi niin kuin saada tehostettu julkishallinnossa ylipäätään, niin se on niin kuin siinä suurena läsnä. Ja siinä puhutaan isoista kynnysinvestoinneista, jotta niistä saadaan oikeasti jotain hyötyä irti. Kun sitten taas tässä taloushallintopuolessa, niin jos keskitytään sen tukipalvelun kehittämiseen, niin siinä tällaiset paikalliset palvelukeskukset on se väylä, jota kautta niin kuin ehkä sit muodostuu suurempiin kokonaisuuksiin. Hyvä. Onko vielä jotain sanottavaa teillä? Jaha, siellä kysymys. Hyvä. Joo, Jaana Helsö-Paimiosta.
Olisin kysynyt tästä aikataulusta, kun täällä on täällä esitteen takana, niin tässä on nyt tämä liiketoimintasuunnitelman esittely on nyt 1.10. ja sitten tässä on tämä neuvottelusitoumus 30.10. mennessä, niin tässä on kuukausi aikaa ja kun kaikki tietää kunnallisen päätöksentekoprosessin nopeuden ja tämä on kuitenkin aika iso asia koskee henkilöstöä ja muuta, että jos tätä pitää käyttää jossain yhteistyöryhmistä ja muuta, niin kuinka realistinen tämä aikataulu on? No, tuohon on oikeastaan aika helppo vastata, että ei siitä tule varmasti ongelmaa tuosta aikataulusta sen tautta, että se neuvottelusitoumus on niin kuin sellainen tahdon ilmaisu niin kuin meidän suuntaan, että kyseinen paikka, kaupunki, kuntayhtymä haluaa lähteä niin kuin katsomaan sitä asiaa. Sittenhän siihen on varattu 6 kuukautta aikaa noin niin kuin lainausmerkeissä sen asian niin kuin läpikäymiseen, että ei syytä huoleen niin kuin siltä osin. Oliko vielä? Tuolla takana. Aha. Ja nyt sitten täällä tältä katsoen oikealla. Aha, hyvä, sieltä löytyykin. Joo, hei, Jonna Voima, julkisen yksityisalojen toimihenkilöliitto Jytystä. Ihan semmoista olisin kysynyt, kun tästä tuli tästä henkilöstön asemasta nyt puhetta, että oletteko te millään lailla miettineet, millä tavoin sitten voitaisiin turvata tämän näissä tehtävissä olevan henkilöstön asemaa sitten tällaisten muutosten yhteydessä? Ja vastauksia? Niin, ollaan mietitty. Kyllä meillä on se tilanne ICT-puolella, että meillä on saman tapaa kuin Tampereella kaupunginhallituksen päätös olemassa siitä, että voidaan ulkoistaa meidän perus IT-toiminnot. Ja siihen liittyen tätä kysymystä on paljon pyöritelty ja mietitty. Ja lähtökohta on niin kuin tietysti se, että tällaisissa tilanteissa, kun kaupunki sitten tulee ostamaan palveluita joltain yksityiseltä toimijalta, niin se henkilöstö siirtyy vanhoin ehdoin sen yksityisen toimijan palvelukseen. Että tämä on niin kuin mun mielestä se väylä, jolla se henkilöstöasema tällaisissa tapauksissa, niin kun jos suoraan yksityiselle puolelle mennään, niin tulee turvata. Ja miten se voidaan turvata. Siinä myöskin yleensä, kun katsotaan taaksepäin tällaisia toteutuneita tämän tyyppisiä ulkoistuksia, niin yleensä henkilöstö muutama vuosi, kun on mennyt, niin on varsin tyytyväinen siihen tilanteeseen, että näin on tehty. He pääsevät sellaiseen organisaatioon, joka oikeasti kehittää just sitä toimialaa, missä he työskentelevät, mikä on se heidän ydinosaaminen. Ja sitten tällaisissa, jos kunnat säilyy omistajina, niin jossain palvelukeskuksessa, jonne kunnan nykyistä toimintaa siirretään, niin siinä se kynnys on varmaan vielä huomattavasti matalampi, koska se omistaja ei muutu sinänsä, julkinen sektori omistaa se edelleen. Oliko muita kommentteja vielä tähän kysymykseen? Kimmo, ole hyvä. Me tässä kun näiden 20 kaupungin kanssa käytiin tätä liiketoimintasuunnitelmaprosessia läpi, niin kyllähän semmoinen yleinen käsitys oli se, että se henkilöstöasema täytyy turvata. Että tällä ei muuten ole läpimenon mahdollisuuksia niin kuin ylipäätänsä niin kuin nopealla aikataululla. Että se pitää hoitaa se asia niin kuin nätisti. Hyvä. Minä kiitän teitä. Ohjelma jatkuu. Kiitoksia.